siellä purkkaa siellä kansleja, mitä sä äsken siellä luukusta sisään voit vielä purkkaa. Tää on vielä semmonen, että sä voit lähteä vähän kauemmas. Ja sit kun sä lyhistit, niin lyhisti niinku selkä tänne päin. Selkä sinne? Joo. Ja turvaa ylös. Mä tehdään vielä tämmönen. Meet ihan niinku... Tulee ihan tänne kunnolla. Kato mitä Lotta teki. Voit käydä vielä kurkkaa sen siitä sen kanslian ovella. Ovella ja sit voi lähteä hoitamaan. Joo, se oli tosi hyvä. Pystytkö sä vielä yrittää yhden kerran sille, että jotenkin meet ihan niin kuin kokonaan sinä maahan? En pysty. Ei. Mä peitän noin. Nyt voit lähteä puraskelemaan tässä mössöksi niitä. Mä nyt saatat saa ihan niinku vaahto tavallaan suussa. Joo, mä en usko. Hyvä, sit mä otan vielä pikkasen lähikuvaa. Oota hetki, mä sanon kohta. Mitä periaatteessa kirjoittaa? No sä voit huutaa apua tai jotain. Auttakaa, huutelepa siellä. Tuo vähän elävyyttä tähän vaikka. Yes. Huuta niin sen suu katon näkyy. Huuda, auttakaa. Apua! Apua! Auttakaa nyt joku! Se oli ihan hyvä suoritus. No niin. Joo, se oli hyvä. Saiko sä hyvin hyvät? Niin musta tässä oli kiva valo ja tämmöset, kun tässä tuli läpi tota. No miltäs tuntui kuvattavasta olla maton sisällä? Kerropas nyt kokemukset. Turvalliselta. Oli turvallinen olo, selvä. Joo. Joo, todella tähän niin. Joo. Ei, ehkä ei tarvitse sitä suuta kussaan. Thank you.
kovasti meni tuo äskeinen vankilakohtaus. Mitä mieltä olet ollut tästä päivästä? Kiinnostava. Kiinnostava päivä. No niin. Hyvin on mennyt ainakin sun osalta nämä kuvaukset. Kyllä. Pikkuveli syntyi, maman ilon vei, muistan vauvan hymysiin suloisen. Pojan pelotaisen juoksevan keinoin, mä juoksin peräs ja päivin hoivasin. Kasvoin siitä niin... Pikkuveli syntyi, maman ilon vei, muistan vauvan hymysiin suloisen. Pikkuveli rakas vala siipii, aina koitit mun perässä lahipii. Lomilla kun saavuit kotiin, hetket nuo oli kultaaniin. Pikkuveli tule kotiin, sua sisko täällä odottaa. Sä jouduit lukittuihin oviin, ei meitä kukaan voi erottaa. Pikkuveli rakas vala siipii, aina koitit mun perässä lahipii. Lomilla kun saavuit kotiin, hetket nuo oli kultaaniin. Pikkuveli tule kotiin.